tässä minun saa kahden ystävälle, joka pyysi käymään. Mä lähden nyt käymään tuolta. Niillä kun ne tarvii kyytiä tuonne naapurikuntaan, mä lupasin, että noita mä vien ne, niin mä ajattelin tässä samalla kyllä tehdä pitkästä aikaa videon. Ja tänään mä oon ollut tosiaankin Kokkolassa. Mun isosiskon luona ja se ajoi näin hiukset irokeesin parempaan muotoon ja parempaan muotoon ja kävi suihkussa siellä. Nyt tosiaankin minun saa niitä ystäviä, jotka asuu tässä Kaisaamensin päässä, mutta kun pitää mennä naapurikuntaan, niin pitää mennä autolla. Ei lähetä niinku sisään, se on se mun auto. Badol. Beast. Battle Beast Corolla niin sanotusti. Väärään suuntaankin vielä väännän tuota Samperin mikä tuo on avainta. Katsotaanko, kuunnelkaapa hyvin lähtee käyntiin. Mutta seuraava videosi on nähdään. Pidetään kyllä, tai no itse asiassa aloitetaanpa niin, että Haato alkoi kävin kaveritten kanssa ajelemassa eilen illalla. Ja oli viietä kotona ja oli hyvää mukavaa ja näin ja kuitenkin sai hyvin nukuttua sain aamulla nukuttua 12. Se meinasi, että mä pelän käymään hakemaan vähän porukoille ja porukoille ja isä Jonnelle ja äitille vähän joululahjoja. Mä sitten lähdin tuon menemään tuonne halpahalliin, mikä tuon tien toisella puolella. Ja mä sitten menin siellä ja mä näin ystävän autossa menin ohi. Ja mä nostin kättään, se soitti pitkän pätkän ja mä sitten katsoin siinä yhdellä keittiötarvikehyllyllä puhuin niitä näitä ruuita. Sitten mä katsoin, että mulla on autoavaimet siinä taskussa, että mä pääsen niinku sisälle näin. Kun ne kämpäavaimet on samassa kuin autoavaimet. Niin sitten maksoin sen ostokseen, meni vaan siinä puhuin niitä näitä ja puhuin sen, niinku sen ystävän kanssa puhelimessa näin. Ja tuossa Pajalan, eli tässä Pajalan palvelukeskus, missä mä asun täällä toisessa kerroksessa, rupesin kaivaan näitä autoavaimia. Niin, tiedätkö mitä? Näistä puuttuu yksi juttu, oikein yksi tärkeä. Ne kämpäavaimet. Ja ne kämpäavaimet on tässä. Tässä näin. Ja avaimet on tässä ehkä erillään. Niin, eikä se tähän lopu vielä se, mä soitin tuonne päivystävälle, joka avaa ovia hätätapauksessa ja no nyt on muuten itse asiassa, nyt on tässä autoavaimissa nuo takaisin. Niin, nuo päivystävät tuossa avaa ove ja mä odotin siinä vartti, 20 minuuttia olisiko. Ja sitten, tässä oli paras osuus, mä sanoin, että ovet on lukossa, halaovi ja tuo mun kämpäovi on lukossa. Niin se yksi lapsuuden ystävä, joka avaa noita, menee siihen ulkovelle, vetää näin, ovi auki. Mä en sanota, ei, älä sano yhtään mitään. Nauriskeli siinä hyvän tuulisesti näin. Mä älä sano yhtään mitään, että mä saan kyllä tästä kuulla vielä varmasti. No sitten mä tulin kämppään, avasi kämppäoveen ja mä toin nuo tulevat joululahjat, mitkä menee mun äitille. Niin laitoin tuohon pöydälle ja ostin joulupaperia, kun mä en tiedä, että onko mulla enää mitään joulupaperia. Pitäisi jossain olla, mutta en jaksanut etsiä. Kuitenkin, niin ajattelin, että tästä on pakko tehdä video. Tämä on ei Samperi vie, miten voi näin pöhöllä olla, tai tiedätkö, että mä eilen
eilen illalla tyyliin, kun otin nämä avaimet pois näistä avaimista. Ja, mun sen ystävän autolla liikenteensä ja että mä otan sen kämppäavain pois, että että mä käyn kämpällä siis osavaiheessa, kun mulla oli puhelin kämpillä, kun oli varmaan kaksi tuntia noin suurin piirtein ilman puhelinta ja se oli tässä pöydällä, tämä oli tässä pöydällä näin ja niin nyt otin kämppäavaimet, niin eihän mä sitten aamulla muistanut sitä laittaa takaisin tosiaankin näitä avaimia, näitä kämppäavaimia näihin, niin no sehän kostautui tänään sitten, niin kyllä menee niin mallikkaasti, kyllä menee niin pirun mallikkaasti, että tällaisia ei voi kyllä kellekään muuta tapahtua kuin mulle. En ainakaan usko. No niin kuin, toi vaan niin kuin voisi sanoa, että no, tämä mun toheloiminen ja tuommoinen niin kuin hölmöily on, niin kuin, se on niin kuin oikein niin kuin legendaarista, oikein niin kuin omassa luokassa. Ei samperi vielä, mutta no tästä on hyvä jatkaa joulu, aattoa. Huomenna mä menen vanhemmille syömään jouluateriaa. Mun isosiskon perheinen tulee kanssa sinne ja pidetään hyvää aattopäivä, aattoilta ja illasta kotia varmaan. Ja varmaan illalla tulee videota varmaan, kun mä käyn katsomaan mun vaarivainaan haudalla ja kun jouluaattoiltana on varmasti Kauhtisen iso hautausmaa on varmasti aika kynttiäloistunut, niin pitää ottaa kyllä videota sinne niin kuin päällisin puoli. Mutta tällä saat nyt ne, niin ei mitään. Nähdään taas seuraavassa videossa. Nyt on ensimmäinen paketti luovutettu paketin saajan terassille. Seuraava odotellessa. Huomenna jouluaatto. Sitten saa odottaa, että minkälaisia tuntemuksia ja fiiliksiä on mun paketista ainakin tällä yhdellä. Huomiseen mennessä pitäisi saada toiselle ystävälle tuo yksi paketti. En tiedä sitten, onko se vähän kipeänä, että tuleeko se annettua joulu nyt huomenna vai joulun jälkeen, että milloin se näkee seuraavan kerran. Kun en huomannut, että tänään oli siellä kaupan pihalla, niin olisi huomannut, että olisi pysäyttänyt ja vienyt sen paketin sille, mutta kun on paketoutunut vielä silloin. Se olisi vähän olukas alasta, mutta tästä on hyvä jatkaa. Laitoin tälle, kelle mä vein paketin todassa ja käy kysyy, että onko hän kotona, niin ei ole kotona. Mähän kun saman tien hyppäsin takki päälle ja nyt ne oikeat avaimet taskuun ja muuta kuin korollaan pureluks korollaan lämmittähän ja sai sen ja rappasin ikkunan sun muuta ja kävi viemässä paketin terassille. Sitten mä tässä odotan, että jos tulee jotain viestiä tai jotain. Saa nähdä, milloin tulee. Joulu. Kyllä on mukava jakaa joulumieltä ja joulumieltä, niin kyllä se on mukava jakaa. Vaikka mä en itselle ostanut mitään, mutta on se mukava toiselle jakaa. Niin voi jättää. Se on oikein sydäntä lämmittävä. Katsellaan taas. Moi.